Hyvää huomenta ja tervetuloa meidän perinteiseen joulujuhlaan. Ja Nihti kysyy, saammeko tulla laulamahan luikhauttamahan? Joo! Hienoa henkilöt lavalla. Hyvää iltaa, itse kullekin säädylle, sekä isännil että emännil, jokaiselle kun talossa on. Ja me toivotamme onnellista ja hyvää joulua. Ja sitä taivaallista ystävyyttä, joka meidän kaikkeimme ylitse käy. Herodes, hän se ajoi, voi silloin ja ratsullaan. Siihen asti kun hän tuli Murianen alle. Siihen asti kun hän tuli Murianen alle. Kuningas Herodes, olen minä. Ja minä tykkään, että sinä olet yksi tyranki. Ja minä en ole mikään tyranki, vaan kuningas Herodes, joka kunnialla kannan minun kultakeltaista kruunuani. Oho, miksi olet noin musta? Jos minä olen musta, olen minä kaikilta toivottu. Jos minä olen musta, olen minä hyviltä kaivattu. Yksi herra ja kuningas Murianen maasta. Yksi herra ja kuningas Murianen maasta. Vaikka olet yksi herra ja kuningas Murianen maasta, pitää sinun lankeamaan minun eteeni polville. Älä viitti, en minä vaan Nihti. Mitä sä oot kirjoittanut? Sinä, kaikki sun henkes. No hyvähän sun tulla uhkaa, kun mä otin pelkkä karttakeppi. Katsokaapa nyt tätä Murianen kuningasta, kuinka se pitää rukoilevan Herodesta. Ja lankemaan hänen eteensä polvillensa. Nyt te oota nähneet tuon Murianen kuninkaan, kuinka se piti rukoileman Herodesta. Ja lankemaan eteensä polvillensa. Lankemaan eteensä polvillensa. Menkää Betlehemiin, Juutaan maan, Taavetin kaupunkiin. Sieltä te löydätte vastasyntyneen poikalapsen seimessä makaamassa, jota Herran enkelit vartioitsevat ynnä aaseen ja härkäin kanssa. On lapsi syntynyt meille ja poika annettu on. Hänessä elämän löysin Jumalan suosion. Hän on sen ylhäisen koitto, niin maailma valaisevit. Vaan ehkä hänen soittons maan ympär kajahtavit. Maan päällä metelin alla se kansa soi.
Herra keisari! Levo! Sito! Levo! Kypärä! Levo! Kypärä! Päästä! Oletkos nähnyt niitä 3 itämaisen maan suurta viisasta miestä? Herra keisari! Kyllä minä olen nähnyt ne 3 itäisen maan suurta viisasta miestä. Hyvä. Jotka menivät kuin viekkaat varkaat, valhettelijat. Kaikki omia polkujaan kämelbuutseja käyttäen omille mailleen. Sepä minua suuresti harmittaa ja sydämelleni käy, että nuo 3 itämaisen maan suurta viisasta miestä menivät kuin viekkaat varkaat omalle mailleen. Ilman minun lupaani. Mene siis! Niitti! Ja valjasta minun urhea valkoinen polleni, jolla minä olen sotinut Tattaria ja Turkkia vastaan. Sillä nyt minä tahdon sotia noita 3 itämaisen maan viisasta miestä vastaan. Ja menen myös Betlehemiin, Juutaamaan Taavetin kaupunkiin. Tapa! Virtaan heitä! Heidän kaikki 2-vuotiaat ja sitä nuoremmat poikalapset, kunnes olet löytänyt sen juutalaisen kuninkaan. Levo! Situ! Toimi! Varustettu kuka ties, että aina kuunnella keisaria ja totella keisarin kaunista vaimoa. Ja siihen, mitä me keisarittaren kanssa teimme, siihen ei meitä suinkaan pakotettu. Hei. Vaan teimme sen vilpittömässä mielessä. Voisin sanoa vaikka, että hieman vajaasti täytetyssä vesisängyssä. Suuri surkia, kun sääti taivaan, niin täytyy alas astua nyt Herran Jumalan. Vaan rakkaudesta Jumalan teki meille tämän maan, josta on piilo saatu koko maailmalle. Vaan rakkaudesta Jumalan teki meille tämän maan, josta on piilo saatu koko maailmalle. Jopa joutui jouluaamu kristikunnalle, josta on piilo saatu koko maailmalle. Vaan rakkaudesta Jumalan teki meille tämän maan, josta on piilo saatu koko maailmalle. Herra keisari! Levo! Maski! Levo! Kypärä! Päästä! Nyt minä olen käynyt Juutaamaan Taavetin Betlehemin kaupungissa. Ja virtaan heittänyt ja tappanut kaikki alle 2-vuotiaat 3-jalkaiset tiellä kulkijat. Leppo! Hyvä! Koska olet ollut noin urhea ja minun keltakultaista kruunoani silitellyt, tahdon minä palkita sinut pronssisella. Ei onnistu. Onko meillä varaa? Hopeisella! No kyllä mä nyt yli 3 tonnia juoksen. Kultaisella juoksemerkillä! Ja antaa sulle verisen merkin mun miekkani kärjestä. Tuosta sisään! Täältä ulos. Mitä mun matkani sisään? Mielet tuppeen. Emme ole millään viekkaudella emmekä vääryydellä tulleet tänne teidän matalaan majaanne laulamaan. Olemme tällaisia, ehkä, keskivertokauppa-oppilaita. Köyhiä, ja niinpä pyydänkin teiltä, oppilaat, markkaa, opettajat, arvoisat kunniavieraat ja muuta veriä, 5 markkaa tähän meidän vuotuiseen valokypäräkeräykseen. Kiitos. Ja seuraavaksi pyydän koulumme rehtoria Sirkka Sampolaa pitämään puheen. Kiitos.